Ja tosiaan ihan aika on tuo 40 sekuntia. Yleensähän tähän aloittavalle osuudelle valitaan joukkueensa lähes parhaimmistoa tai ainakin varmimpia koirakoita. Ja tietysti yksinkertainen selityshän on se, että saadaan siitä hyvin peli käyntiin. Ja jos siellä sitten onnistutaan vielä vetämään nopea nolla, niin siinä on semmoinen sopivan kokoinen luupalainen jo kurkussa ja tätä sitä on sovittamassa muille.